Ja näin koirat liikkeelle. Punainen sai hyvän lähdön, mutta valko manttelinen kiitää kovaa vauhtia kiinni. Kolmantena juoksee tällä hetkellä ensimmäisessä karteessa sinimanttelinen. Ja lähestytään sieltä mutkasta sitten maalia kohden. Ja punamanttelinen koira siellä johtaa selvästi. Toisena valkoisella manttelilla juokseva koira ja kolmantena sitten sinisellä manttelilla juokseva koira. Oli aika hieno rytminmuutos tuolla punaisella. Pidenti askelmaa.